Etureki, takareki, ylämäki, alamäki, aisat, längät ja kappulat. Etureki, takareki, ylämäki, alamäki, aisat, längät ja kappulat. Hellullani ja leponainen tupailla valmiiksi maalatot akkamme yhteen kiedottiin. Hiekka tarttui varpaisiin, veren liikkeään rytmiin kun vaikuttiin. Pientä huulta heitittain, suoraan suusta suuhun vain. Näistä aikuiset muistuttain. Sitä pieni hetki riittäneet, kun sun vierelläsi näin olla saa. Tähän tarttiin, näyttää tuoda pikkuinen. Kun ilta tummentuu ja syttyy tähdet taivaan, niin taistot unhoittuu. Ja rauha on saapunut laivaan, mä sua muistelen ja luokses kaipailen. Ja ilta taivaan tähtien alla mä sulle laulelen. Kuin kaunis olikaan tuo armas onnen aika, jäi mieleen ainiaan. Tuo ihana lempemme taika, mä huumes turmaajoin ja lemmen haaveet loin. Ja kaikki syömmeni kauneimmat ajatukset sulle yksin toin. Kun istun tanssissa, niin muistan aina silloin, kun kerran tanssissa mun rinnalla liitelit silloin, kun katsoin silmiisi, niin tunsin onneni. Ja vielä olet mun eloni ainoa kaarre armani. Ja vielä olet mun eloni ainoa kaarre armani. Kiitos, kun se mukava katsoa, kun nuoret...
nyt noita lahjoja nyt kärkkiä eli alapanilloiset. Tässä näyttää. Ei oo. Mä käyn leikkaa. Ei tässä mitään. Ei se ihan. Mä olin niin hyvä ajattelu sillä perällä. Eikö siinä ollut jo parikymmentä vuotta? Sitten monen se tuli. Tilaisuuksissa, joissa säestän pianolla yhteislaulua. Siitä tuli mulle elämänikäinen harrastus. Aivan mahtavaa. Ilman nuotteja, siis täältä tulleinen nuotti. Okei. Tämmöinen oli minun tarina. Osaa soittaa sanoista. Niistä ja ilmankin. Joo. Onko äitin tai isän puolelta se musiikkaus? Mä tiedän, mistä No äiti. Hätärisoittajan puoliso on No ei liity soittamiseen, mutta voin minä kertoa tietysti. Joo. Kertaa yhden joulumuiston. Joo. Se liittyy joulukuuseen. Meillä ei ollut silloin sähköt on tullut vasta 70-luvulla. Ei ollut sähköä eikä mitään mukavuuksia, vaan vanha pirtti, hirsipirtti ja siihen keskelle lattiaa jouluna laitettiin kuusi. Ja kuusi laitettiin sillä tavalla, että 2 lautaa oli ristikkäin siihen keskelle ja 4-tuumilla lyötiin lattiaan kiinni, että se pysyy. Kun tietenkin me lapset kierrettiin se ympäriinsä, niin se olisi kaatunut. Joo. Ja sitten siihen laitettiin sitten tämmöiset vanhan ajan kynttilät, elävät kynttilät ja niitä poltettiin nuukasti. Ja joulu meni ihan hienosti ja uuden vuoden aikaan sitten oltiin syömässä ja ajateltiin, että nyt poltetaan ne kynttilät loppuun. Ja sitä nyt roskiin semmoisia pikkusia kynttilänpätkiä vielä pantu. Vaikka ne oli metallisilla alustoilla, niin istuttiin ruokapöydässä ja kuului semmoinen yksi huraus vain. Koko kuusi paloi ihan muutamassa sekunnissa. Ja laipio oli tietysti puuta ja isä kerkesi sen verran nousta seisomaan ja kuusi oli siinä vaiheessa palannut. Ei ollut kuin se ranka jäljellä siitä kuusesta, mutta se mikä on niin, että se paloi niin äkkiä, kun se oli kuiva, koska se ei ollut veessä ollut ollenkaan, sehän oli vaan siinä lattialla ollut ja pirttiä lämmitetty, niin tulipalo ei syttynyt ja ei sitä vettä olisi kovin paljon ollut, kun ei ollut vesijohtoa, vaan sitä oli päni tässä siinä pirtin nurkassa, niin sillä 20 litralla ei olisi paljon sammutettu. No ei todellakaan. Mutta se hyvä muisto siinä mielessä, että talo ei pala. No kyllä. Joo, kyllä. Kyllä, ehdottomasti joo. Ihan hyvä. Tämä on yksi aine joululomalla. Eli tämä on nyt sitten 8-vuotias Marja kirjoittanut. Joululomalla oli kiva. Minä hiihtelin. Kävin Eetenissä. Eeteni oli naapuritalo. Eetenissä Virpin luona. Siivosin äidille avuksi. Joululomalla minä katselin televisiota. Meillä on kuulkaa ollut jo televisio 65. Tästä se todistetaan. Joululomalla minä kävin äidin ja Sirpan kanssa Kajaanissa. Kato, kun minä asuin Paltamossa. Joo. Ja hoidin siellä Mikkoa ja Minnaa. Minä pääsin 4-vuotiaana tätiksi ja minä olin silloin 8-vuotias, niin minulla oli tätitettävä 4 vuotta ja kaksoset 2 vuotta, niin minä olen 8-vuotiaana sitten välinä aina autanut. Siellä oli kiva. Uutena vuonna me kävimme Heikkisessä. Siellä oli meidän serkku ja isän siskon talo. Ja sitten minä olen tuommoisen hiihtämiskuvan piirtänyt tuonne ylös. Punainen, vähän tonttuplakki päässä. Tämä on ihan tämä on totta. Joo, saa tätä. Ja sitten pitihän se tietysti piirustuskin tämmöinen, niin kuin tuo Heli tietää, että minä piirtelen vieläkin. Niin, oottakaa. Nämä on kyllä vissiin 3. luokan. Niin täällä on
Tiedättekö? Voisin ottaa Joo, kuvan otappa ja siitä. Näytän sitten Joo. tuolle vieraalta. Ota nuo 2. Joo. Joo. No Niin vesivärit oli hirveän vaikea, niin kuin muistat. Se oli ihan inhottava, kun nämä leivisi ja muuta, mutta minä katselen noita kyllä hellyydellä, että minä osaan. Hän pysähtyi Eeron eteen. Ja kumeammalla kuin ukkosen äänellä hän karjaisi. Sotamies, ylänappi kiinni. Syntyi maailman hiljaisuus. Aika pysähtyi. Liikkeet loppuivat luonnosta. Vilkaisin varovasti Eeroa, näin kuinka hänen aatamin omenansa nousi ylös, laski alas, nousi ylös, laski alas ja tomerasti Eero otti 2 askelta eteenpäin ja alkoi laittaa kenraali Haaksalon turkin ylänappia kiinni. Tilanne oli katastrofaalinen. Me olimme 2 viikkoa metsässä hyvin niukalla ruokavaliolla. Ja niin tosiaan sitten siellä kuntosalilla, kun tehdään paljon muutakin, niin rupauteltiin päivittäin erinäistä asioista. Ja sitten eräänä lauantaina aamulla, se oli jotakin 8 aika, niin tämä kaveri kuttuu minut vinkkaa sinne pukuhuoneesta, tuuppa käymään tuolla. Ja kaivaa sieltä repusta koskenkorvapullo. Minä, että kuulepa Jyrki, nyt on pikkusen liian aikaista ruveta lauantai-aamuna kello 8 koskenkorvaa maistelemaan ja kaiken lisäksi minä olen myös autolla liikkeelle. Mutta ei mitään, tämä kaveri halusikin että minä tein semmoisen tutkimuksen, kun oli kuullut, että minä olen maisterimiehi, että alapa tutkia, että hänellä on tämmöistä Väinönputkia tässä koskenkorvan seassa, että hän haluaisi sinulta lausunnon siitä, että miten tämä Väinönputki sopii siihen koskenkorvan makuun. Väinönputkihan on semmoinen maustekasvi, jota kasvaa täällä Lapissa aika runsaastikin. Sitten tuolla Etelä-Suomessa se on Kainuu ja Pohjois-Pohjanmaan eteläpuolella se on rauhoitettu, kun se... Aloistaen, kun kaikki nyt tuhlaantuu, ja suuntaa arvannet on sen. Anna jouluja, nyt anna joulutaan. Tässä pittuu väkeä juhlaa, kun on rauhaa. Sitä liikaa toppujen kettävä joulupuuro on. Kaikki saapuu iloistansa joulun viettohon. Puuroa täynnä on saavit ja viulut, kaksin tahtiin kukkaa viulut. Pomppeli, pomppeli, hiiliset kissarit ja kaikki vaan joskus
ei ole proteiinikaan. Sinne suolistoon me tarvitaan tärkeää ainetta, niin se on se kuitu. Joo, kuitu. Niin kuitu on se, sitä pitää olla riittävästikin, sillä lailla se sitten menee. Niin sydänmerkki on tärkeää tiedostaa ja nyt mulla ei ole enää niitä paperisia liimattavia pikkutarroja, mä oon yleensä jakanut niitä, on itse sydänfysioterapeutti ja ollut Sydänliiton luottokouluttajana, siis monta vuosikymmentä. Oulunsalossa vaikutti 20-luvun alussa bändi nimeltä The Madbenchers. Yhtyeen jäseninä Risto Laitinen, Paavo Perämäki, Tapio Patrikainen ja Antti Komulainen. Miehet soittivat lokakuussa 2004 Oulunsalon valistustalolla, Päiväkirpputorilla ja Iltamissa. Iltamissa keskusteltiin rytmimusiikin opiskelun ja harrastamisen tarpeesta ja kehittämisestä alueella. Tuumasta toimeen. Suomen rytmimusiikin ystävät ry:n perustamiskirja kirjoitettiin marraskuussa 2004 ja hyväksyttiin yhdistysrekisteriin 22. joulukuuta samana vuonna. Pojat, olkaa hyvä. Sehän olisi ihan hirveän hyvä juttu. Molempia tarvitaan. Kyllä. Jos sinun täytyisi silittää, jos minun täytyisi silittää sinua jostakin, niin mistä aloittaisi? No niin, jos neiti Eksa haluaisi silittää teitä jostakin, niin mistä haluaisitte hänen aloittaa? No parempia se on päällä, että alkaa, jos vaikka täitä on sillä. Niin sä tiedät, sehän on selvä. Entä selvä A? Ei siinä ole mitään muuta kuin hiuksistahan se aloitetaan. No niin. Ja sitten voi ihan selkeä sielläkin tuolta päin. Ole hyvä istua siihen.
No niin, tervetuloa herra. Eikö oteta mikrofoni siitä ja mistäs päin sitä on lähdetty liikkeelle? Milloin? No, vaikka tänä aamuna. Tai yleensä. Niin, no yleensäkin. Katsoppa, kun minä synnyin tuolla Rantsilla Haarajan kylällä ja sieltä minä olen sitten lähtenyt tavallaan niin kuin tänne maailmaan. Pitää kysyä myös, että millä mielin sitä ollaan liikkeellä. Eli oliko sinulla haussa niin pitempi aika, niin kertakäyttöinen vai palkinnot vieressä? No, siis tästä tapahtumasta. No tietenkin, jos sais kerran reissuun lansa. Tuo oli aika kattava vastaus. Joka ilta on
siksi tänne on hyvä tulla, kun täällä on sen ikäisiä ihmisiä, joille ei tänä päivänä ole mitään muualla tarjolla. Että voidaan kuulua yhteen ja täällä on niin turvallista olla, kun täällä ei ole reuhaajia eikä semmoisia, jotka pahoinpitelee tai varastaa tai muuta. Me ollaan kaikki niin kuin samaa perhettä, niin tänne on hyvä tulla. En muista mitään muuta kerroa sillä. Tämä on tosi hyvä paikka. Mekin ollaan käyty jo monta kertaa ja tullaan vastakin. Täällä on tosi ihana tämmöinen yhteishenki ja hotellilla loistava palvelu. Joo, aivan ihana reissu ollut. Ja on kaikin puolin on tyytyväinen. Yhdessä kokemaan ja kuulemaan ja tekemään musiikkia, olemaan yhdessä, kauniissa luonnossa ja syömään erittäin hyvää ruokaa. Täällä on ollut tosi mainiota. Aivan upea. On ihana olla teidän kanssa. Kiitos, iso kiitos. No niin, juhlat ovat pikkuhiljaa päätöksessä ja melko lailla minuutilleen kello 11, eli sitten bussit lähtevät, kun kaikki ovat busseissa ja meikattuna ja laitettuna ja kasvonaamio päällä, niin bussit päätetään lähteä. Kiitoksia kaikille. Ja nähdään ensi vuonna täällä samoissa merkeissä. Ja viekähän viestiä kavereillekin, että jos on samanhenkistä porukkaa muusikoita, niin soittimet mukaan ja tänne sitten muiden kerralla soittamaan ja laulamaan ja tanssimaan. Kiitos. Tässä sitten tulee teille lähtötunnelmia tästä salista. Leo saapuu tänne. Kiitoksia. Se on pieni sana, joka onnea tuo, ja rakkauden tulisimman viestin se tuo. Kun Espanjan seniorita kuulla sen saa, niin hälle jo taivas aukeaa. Amor, amor, amor. Nyt naisen luo käy mies tumma tuo ja huivin heittää. Hei! Amor, amor, amor. Kas huivinkaan, voi hymyn vaan, niin kainon peittää. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Cha cha cha. Joni poikaa.